Jeesus, saatana! Vittu! Jotta saatana muka... Ei mikään me saatana kohtuudella! Käy saatana jäätyy vaan tällä, kun ei vittu täällä saatana! Tulisi ite laittamaan saatana huoltoukot. Keksin ne saatana. Kato, ei sovi tuohon lähtemään, kun... Ei saatana. Voi Jeesus, miten laitetaan. Ei, kun se ei ota sinne. Mikä saatana sitä pitää kiinni? Tämä päin vittua. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan. On tämä saatana! Vittu, tulisi jo sinne tietomaan, et ikinä enää saatana kyllä. Hommatko huoltomiehet noihin saatana vehkisiin, kun niin osaa perkele tiedä varmasti, että missä on vika, saatana. Vaiha kaapeli, vaiha boksi, saatana itekään eivät tiedä. Vittu teetä sitä saatana kaikki, saatana. Voi vittu! Ihan tyhjää hommaa vain teetättää, ihan saatana. Voi jumalauta, saatana, minä tuolta sulle. Vittu, viimaa pitää juua, ei niin saatana tämä, on tämä kyllä työmaa, saatana.